on timantti, Kippiksen Pro, kattokaas tää. Täällä on 18 maailmanluokan väylää. Ja maailmassa on noin 13 000 rataa. Ja tää on useamman kerran äänestetty top 10. Sen takia tää houkuttaa turisteja. Ja statistiikat kertoo, että yli puolet on just niitä. Käy vähän kattoo lisää. Mikä lähtöpaikka! Tää on Kippiksen Signature-väylä. Täällä on panostettu siirtymiin, rakenteisiin ja ylläpitoon. Sun menee noin 3 tuntia kiertää tää 6 kilsan lenkki. Tuon nautti.